Uusi järjestö on aloittanut työnsä Petroskoissa. Yhdistyksen nimi on Suomen kielen keskus Karjalan tasavallassa ry. Sen tarkoituksena ja tavoitteena on kehittää, ylläpitää ja edistää suomen kieltä Karjalassa. Toimittajamme Reino Rugoev kävi keskuksen avajaisissa. Ajatuskeskuksen perustamisesta syntyi 2 vuotta sitten, kun Tatjana Islamaeva luki Karjalan Sanomat-lehdestä artikkelin siitä, että suomen kielen asema ja suomen kielen kehitys Karjalan tasavallassa on kuihtunut. Helsingissä silloin työskennellyt Tatjana päättikin perustaa tällainen suomen kielen keskus Karjalan tasavaltaan. Nyt 2 vuoden päästä tämä ajatus on toteutunut. Ensinnäkin se on tarkoitettu kaikille. Ei suomea puhuville, mutta kaikille ihmisille, jotka ovat kiinnostuneet suomen kielestä, jotka haluavat sitä opiskella, jotka haluavat matkustaa Suomeen ja olla siellä vuorovaikutuksessa suomalaisten kanssa. Että mä olen monesti huomannut, että kielen puute, se vaikuttaa myös tähän vuorovaikutukseen. Ja nimenomaan nyt, kun tämä maailman tilanne on kiristynyt, meidän suhteemme maitemme välillä on myös kiristyneet ja tarvitaan semmoista yhteistä kieltä. Keskuksen toiminta kohdistuu 2 kohderyhmään. Toiseen kuuluisivat tavallisten peruskoulujen suomen kielen opettajat. Tatjana Islamaeva haluaisi järjestää heille kielikurssit ja kertoa suomen kielen erikoisuuksista, koska suurin osa näistä opettajista eivät ole aitoja suomalaisia. Toinen kohderyhmä olisi yhdistyksen jäsenet, joilla myös järjestettäisiin suomen kielen kursseja. Ja jäsenille sitten me järjestetään erilainen ohjelma, mutta ilman aktiivia ihmisiä toimintaa ei ole. Että ensinnäkin minä haluan, että yhdistyksellä olisi oma tuommoinen neuvosto, että me saisimme suunnitella tätä työtä, koska nyt kaikki tapahtuu vapaaehtoisesti ainoastaan minun voimavaroin. Mutta minä tarvitsen kannattajia, tarvitsen tuommoisia halukkaita tätä suomen kieltä ylläpitää kehittää. Yhdistyksen puheenjohtajana Tatjana näkee, että Karjalassa tarvitaan vuorovaikutusta ja yhteistyötä, ja jos tätä halutaan kehittää, niin suomen kieltäkin tarvitaan, eli kielen asemaa on vahvistettava ja se on nostettava sille samalle tasolle, mikä oli 20 vuotta sitten. Reino Rugoev, Aleksei Mironov, Pavel Muzyka, Viestit Karjala, Petroskoista.